Morjesta kaikille. Blazerin mies on palannut ja sehän tarkoittaa sitä, että Openit on ihan nurkan takana. Ennen kuin mennään asiaan syvemmin, niin nopea kertaus uusille, että mikäs tämä Open nyt oikeastaan sitten niin kuin on. CrossFit Games Open on kansainvälisen kisakauden ensimmäinen vaihe, mihinkä voi osallistua ihan me kaikki. Tästä olisi sitten muutama askel eteenpäin, jotka johtaisi ihan tuonne CrossFit Games-kisoihin elokuussa Jenkeissä, mutta unohdamme se. Nyt puhutaan salin sisäisestä Openista, CF60 Openista. Perinteisesti joka viikko tulee yksi laji. Ensimmäinen laji tulee tuossa elokuun viimeinen torstai, ja siitä sitten torstaista alkaen on muutaman päivän aikaa seuraavan maanantai-tiistain väliseen yöhön aikaa suorittaa se laji. Lajista on aina vähintään 2 versiota, jotka takaa sen, että ihan kaikki kuntotasosta ja taitotasosta riippumatta saa sen lajin suoritettua. Me ylläpidetään leaderboardia 3 viikon ajan ja nähdään sitten, kuka asettuu minnekin. Lajit suoritetaan tuomaroituna, eli käytännössä valmentaja valvoo touhua, ja kanssaurheilijat tuomaroi sitten toinen toisia. Liikestandardit, skaalaukset ynnä muuta on mietittynä valmiiksi, eli tarvitsee olla paikalla ja suorittaa, ei tarvitse itse laskea niitä toistoja. Tänä vuonna meillä on 3 sarjaa. On perinteinen yksilösarja miehille ja naisille erikseen, ja sitten meiltä löytyy joukkuesarja. Yksilösarjassa perinteisesti kisaillaan omilla urheilusuorituksillaan, kovakuntoisemmat nousee kärkeen, ja 3 viikon jälkeen voidaan aika hyvillä mielin kruunata sitten salin kovakuntoisin mies ja nainen. Mutta joukkuesarja toimii vähän eri lailla. Kun Openit starttaa, teidät jaetaan väkimäärästä riippuen 3 tai 4 isoon joukkueeseen. Joukkueet kilpailee siis erillisellä leaderboardilla keskenään, ja joukkueet kerryttää pisteitä seuraavilla tavoilla. Lajin suorittaminen on 1, eli jokaisesta lajin suorittaneesta joukkueen jäsenestä kertyy pisteitä. Lisäksi, jos asetut tiettyyn kohtaan leaderboardia käytännössä riittävän lähellä kärkeä, esimerkiksi top 10, saat siitä vielä lisäpisteen sun joukkueelle. Lisäksi valitaan viikoittain viikon urheiluhetki, eli vaikuttavin mieleenpainuvin hetki, jonka sitten ammattiraati tiukalla seulalla valitsee viikoittain. Siitäkin kertyy joukkueelle lisäpisteitä. Ja vielä viimeisellä viikolla meillä on teemaviikko, eli te äänestätte muutamasta vaihtoehdosta teeman, jonka mukaan pukeutumalla sitten on luvassa lisäpisteitä omalle joukkueelle. Yksilöpuolen leaderboardilla saadaan teille vähän kilpailuhenkisemmille, kun on kisailu, saadaan todella katsoa kuka on kuka, ja sitten taas tuolla joukkueen leaderboardilla me saadaan koko porukka mukaan, me saadaan jotain ehkä vähän vähemmän totista, mutta kuitenkin sellaista, missä meillä on vähän porukassa kisailtava. Joukkue valitsee itselleen kapteenin ja joukkueen nimen, niin meidän on helpompi organisoida tämä kisa, ja kapteeni pystyy pitämään ikään kuin huolen koko porukasta. Ensimmäinen Open-laji julkaistaan 27. päivä helmikuuta, eli on valmiina, laita nimesi leaderboardille, ja hei, palkintojakin on luvassa. Nähdään leaderboardilla.